Oh my god, me oltiin kaikki niin huolissaan, että et sä tulis. Sulla oli varmaan niin paljon parempaakin tekemistä, mutta tosi kiva, että sä pääsit. Joo, eikö selasin vähän kännykkää, tossa jos joku alkaisi kyselee. Ei ootsä se, joka tuli myöhässä. Ota mun numero, voitais hengaa joskus. Se asiassa. Joo.